Tervehdys! Oikein, oikein mukavaa iltaa! Eniten toivottuja hahmoja, teidän toimia hahmoja, top 25, joita siis mä en vielä osaa. 25, joita mä en vielä osaa, ovat Arman Alitsad, Timo Jutila, Jetro Roosted, Niko Saarinen, Teuvo Hakkarainen, Antero Mertaranta, Kape Aihinen, Roni Back, Juha Mieto, Jaajo, Halla-aho, Jone Nikula, Sanna Marin, Musti Jauhojärvi, Uuno Turhapuro, Teemu Selänne, Antti Ruuskanen, Mikko Hannula, Mauri Myllymäki, Ruben Stiller, Niilo 22, Timo Koivosalo, Ville Nieminen, Patrik Laine, Tuomas Embuske, Sami Sykkö ja Remu Aaltonen. Mieletön hei, wow, kyllä, eli tätä, ja lähdin ensimmäisenä, otettiin Uuno Turhapuro otettiin haltuun tuossa tiistaina, torstaina vuorossa oli Timo Jutila, ja tänään tältä listalta vuorossa on Remu Aaltonen, kyllä. Remu tulee tuolta listalta sitten tänään niin se on se, mitä mä oon tässä pikkasen treenaillut, enkä niin pikkasen, mutta sittenhän näette, miten mulle käy. Jes, eli lähdetään niihin pikasiin, ja nopeista on. Täällä on Merja Sahala, Mikko Vesman, Teemu Vappula, Sirpa Pylkkö, Susanna Laitinen, Jenny Reponen, vaikka ketä pyytänyt Kimi Räikköstä, joten... No en mä tiedä, kun mä think that every race is an opportunity and I think that the best in Formula One is driving and I got my two kids and en mä tiedä, tarvitsis mun puhuis englanniksi vai suomeksi vai mitä keke Rosberg, mitä sä oot mieltä? Se, että puhutaanko englantia vai suomea, on hyvin pitkälle kiinni siitä, että ollaanko Monakossa. Käsittääkseni yksikään kaveri ei tällä hetkellä ole Monakosta, vaikka terveisiä on muuta lähetettykin. Se oli nyt Elisalle tämä keke Rosberg Elisan pyynnöstä. Sitten on pyydetty Timo Ravattinen, Päivi Järvinen, on muun muassa pyytäneet Juha Sipilää. Eli otetaan pieni pätkä Juha Sipilästä, Juha ilman muuta. Otetaan entinen pääministerimme Juha Sipilä linjoille. Juha Sipilä, millaisin miettein tässä nyt tällaisen koronakriisin keskellä? Niin, hyvät kansalaiset, entisenä pääministerinä haluan teille kaikille sanoa, että ei ole mitään hätää. Minä olen löytänyt tuon Terrafame-pipon jälleen ja tuo pipa ei ole minulla enää päässä, vaan aina kun olen julkisilla paikoilla, laitan sen tähän suun eteen. Joten näin minäkään en tartuta en missään nimessä koronaa, vaan ainoastaan hyvää mieltä. Että mitä huoli pois, minäkin olen erittäin hyvin tässä asiassa mukana teidän kaikkien yhdessä ja edessä ja takana. Terveisiä entiseltä pääministeriltä Juha Sipilältä näillä tiedoilla. Pakko on muuten sanoa, että tuossa viime viikolla minun toinen Terrafame ja pipa hukkui ja ihmeteltiin, kun taloyhtiössä putket olivat tukossa, mutta vaimo oli vetänyt sen pöntöstä alas. Näin kävi minun pipalle. No niin. Hyvä, kiitos paljon. Tämä me nimenomaan haluttiin Juha kuulla, mitä tapahtui. Jaakko Torkkeli heitti mulle hyvän, mitä ei ole pyydetty aikaisemmin. Tässä on ollut Stefan Lindfors. Muistatte muotoilija. Stefan ei ehkä viime vuosina ihan niin hirveästi ollut viime kuukausina esille, mutta otetaan totta kai Stefan Lindfors. Stefan Lindfors, mitä sulle kuuluu tällä kertaa? Siis mä lähden ensi viikolla tekemään kaksi hivin uutta musavideota tämän tilanteen takia siis yksin. Ja sit mä oon luvannut suunnitella yhden tällaisen niin kuin pääsiäismunan. Eli siis mun kyseessä, silloin kun multa kyvetään, niin se totta kai tarkoittaisi pääsiäisdildon. Ja siis tää ei ole mikään klisee, mutta tässä produktiossa tämmöinen niin kuin taiteellinen puoli ja kaupallinen puoli, ne pitää yhdistää. Ja mä luen siis puitteet, tämän vision, ja sitten alkaa tämä oma prosessi. Ja sitten sen pääsiäisdildon, tai siis pääsiäismunan, niin sen sisältä tulee yllätys. Että siis tämä on sellainen konsepti, jota kukaan ei ole vielä aikaisemmin keksinyt. Että tämä on ihan mun oma visio. Niin, Ville Haapasalo on kovasti pyydetty. Otetaan siis Ville Haapasalo. Kattila, brusgrada, tsgradja, blagadjulajara. Eli suomeksi. Saatanallisen hyvää lauantai-iltaa kaikille. Otetaanpa huikka votka. Venäläiset, voi kertoa, että he, jos ketkä, ovat sanallaskujen mestareita. Otetaan tähän siis yksi. Tämä sanallasku on suomeksi. Rakkaus on kuin sipuli. Mitä pidemmälle kuorit,
sitä enemmän itket. No otetaan vielä toinen venäläinen sanalasku. Se kuuluu seuraavasti. Как ебобу тишкородо, как ебоб, как родю, шкобродо, шка, йо, кровди. Ja tämä sanalasku on suomeksi. Ota kahvi kuumana, tyttö nuorena ja Ville vallattomana. Hyvät ystävät, näihin sanoihin, näihin tunnelmiin terveiset Moskovasta. Tai no, itse asiassa tällä hetkellä olen mökilläni sulkavalla, mutta aina on hyvä sanoa Moskovasta, kuulostaa paljon kansainvälisemmältä. Kaktila! Ville on siinä mielessä hieno kaveri, että hän on viettänyt, voi sanoa, parikymmentä vuotta jo Venäjällä, mutta et on paremmin osaa Venäjää. Mutta joo, hei, Matti Vanhasta on pyydetty. Matti Vanhanen antoi oman panoksensa tuossa, oliko nyt tiistaina vai torstaina, kun pidettiin lähetystä. Joten musta on kiva, Matti Vanhanen on aina kiva saada takaisin lähetykseen. Matti, sulla oli jotain uutta sanottavaa, kerro meille se. Kyllä täytyy sanoa, että tässä hyvin paljon että eduskunnan puhemies on unohdettu. Tässä on puhuttu vain pääministeri ja presidentistä ja niin kuin sanoit, minä myös haluan omasta puolestani tähän jollain tavalla tämän oman panokseen. Ja niin kuin viime kerran sanoin, niin tämä korona kirjoitetaan siellä, eli se pitäisi myöskin lausua sorona. Eli aletaan kaikki puhua soronaviruksesta, soronasta ja kävikin asioita jo läpi presidentin kanssa, eli soitti presidentti Haloselle ja muistelimme, että pääministeri ja presidentin välillä on aiemminkin ollut kiistaa. On ollut kiistaa, että ensimmäistä kertaa ei ole Sanna Maria ja presidentti Niinistö vastakkain, vaan meidän täytyy kääntää meidän kelloja ihan muutama viikko taaksepäin, eli tuonne vuoteen 2009, jolloin oli lautaskiista silloisen pääministerin nimeltä mainitsevat, mutta hän oli Matti Vanhanen, eli minä olin silloin pääministerinä ja silloin oli Tarja oli silloin presidentti. Ja tämä meidän tulee muistaa, että kiista on ollut aikaisemmin ja se on ratkaistu. Että jos minä pystyin silloin tämän lautaskiistaan Halosen kanssa selvittämään, niin kyllä Marini ja Niinistönkin pitää tämä nyrkki jollain tavalla tämä nyrkki tulee selvittää. Tai sitten minäkin voin nostaa oman nyrkkini peliin ja käy ihan voin ottaa sitä ihan ketä halutaan. Ja tämä teidän on hyvä muistaa. Tämä teidän on hyvä muista. Puhemiehen ominaisuudessa voi muuttaa sitä ihan vaikka ketään. Näin on joo. Matti Vanhanen, jotenkin mä oon innostunut siitä. Mun täytyy sanoa, että Matti Vanhanen tulee täällä kotonakin välillä. Mitä vaimo on tehnyt ruokaa? Voin sanoa, että siitä pidetään hyvin paljon. Naat. Joo. Juha Inget, Olli Pekkala, Tarmo Pelkonen, Riitu-Liisa Sairinen, Johanna Ansonen, Henry Tamminen ja niin edelleen. Porukka on erittäin paljon pyytäneet, että mitenkäs olisi huutokauppa keisari. Joten otetaan huutokauppa keisari paikan päälle. Tervetuloa. Ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta. Nyt miten ruvetaan huutokauppaisiin huutoja. Ja nyt saa laittaa niitä isoja summia, saa laittaa sinne. Laittakaa ihmeessä. Nimittäin nyt on homma. Homman nimi on sellainen, että silloin Tenalinit on sinikalla nyt nimittäin kovilla. Ja se on erittäin hieno homma. Nimittäin nyt, hyvät ystävät, minulla on täällä ihan tässä vieressä, että ihan huomaa. Mutta nyt täällä on myynnissä tällainen, tässä on isot puskurit. Se on osittain vahattu. Kulutus on kohtuullinen, eli hyvin taloudellinen on tämä mitä huudetaan. Ja tämä kiihtyy 3 sekunnissa 0-100. Kyseessä on tietenkin heli. Eli heli on myynnissä ja helissä on tosiaan isot puskurit ja osittain on vahattu ja kulutus on kohtuullinen ja kiihtyy kyllä 3 sekunnissa 0-100. Mutta nyt, hyvät ystävät, niin nyt voitte laittaa sinne ihan hyvin tuota niitä huutoja. Huuto alkaa nimittäin nyt ja voin sanoa muuten se samalla kuin ennen kuin niitä huutoja rupeaa tulemaan, että kuka on se, joka voittaa, niin minä ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta, niin sitten huudetaan heli. Nimittäin minä voin sanoa, että nyt on nimittäin karanteenissa sen verran ollut tiukka homma, että minä en sano, että minä en nuista Nintendosta enkä helistä, minä en ymmärrä yhtään.
mitään. Ja nyt homman nimi on nimittäin se, että toissa päivänä minä sain niitä Heliltä vapaat kädet. Ja kun miehille antaa vapaat kädet, niin sen kyllä arvaa, että mistä ne sitten löytää. Ja nyt sen tietää myöskin meidän naapuri emäntä. No niin, mutta nyt hyvä. Eli nyt lähdetään siitä, että kuka rupeaa huutamaan, kuka huutaa ensimmäisenä Helin. Ei nimittäin huutoja ei tule ollenkaan. 20 euroa huutaa Petri Luode. Petrille nyt tulee ensimmäinen Petrille 20 euroa Petri Luodelle. Heli on hyvä ihminen ja todellakin on kohtuullinen kulutus, mutta tuo hyvä kiihtymä. Hyvä kiihtymä 3 sekunnissa 0-100. Nyt mennään. Petri Luode 20 euroa. Enempää tuo 2 euroa vaan pistää sillä AJ. Nyt meni kyllä väärään suuntaan tämä homma. Petri Luodelle myydään nimittäin. Nyt tulee nimittäin hitaasti tulee huutoja. Se on nimittäin ensimmäinen. Toinen, ja vieläkö tulee, otetaan vielä yksi huuto, tuleeko vielä yksi huuto, nimittäin voi sanoa, että siihen saa nimittäin näkymättömän kuparipannun nimikirjoituksella saa vielä siihen pauvan päälle. Se on nimittäin niin hieno juttu. Nimittäin niin kuin minä olen, Petteri Tynnekin rupesi katselemaan, mutta ei se mitään, nimittäin nyt homman nimi on se, että Petteri, nyt näin on. Eli 20 euroa ensimmäinen, toinen ja kolmas kerta Petelle myytiin tuo Heli. Ja voin sanoa muuten sen, että minä olen tähän asti ollut Helille täydellinen puoliso. Nimittäin Helistä voin kertoa, Petri, sinullekin tiedot, että Heli tykkää kodin koneista. Ja minä olen mies kuin mikroaaltouuni. Valmista tulee 30 sekunnissa. No niin, hyvä. Nimittäin nyt on myyty Petrille ja nyt ei tarvitse Heliäkään katsella enää täällä karanteenissa. Eli Heli on myyty, Petri pidä hyvänäsi ja minä menen tuon naapuriemännän luo. No niin, aivan loistavaa. Sitten otetaan, otetaan seuraavaksi sitten lupasin, että otetaan uutta, eli että täällä on ollut tämä Minna Aaltonen, Markku Sivonen, Kaija Nuottiaho, Minna Leppänen, Jari Kelander, Sinikka Silventoinen, Päivi Taskinen ja vaikka ketä on pyytänyt Remu Aaltosta. Ja Remu on nyt sitten uusi, eli ensi esitys sitten Remulle ja katsotaan, miten Remun kanssa käy. Eli Remu Aaltonen, joo. Sitten sanoin silleen, että mitä pelottaa lisää. Sitten mä sanoin sille, että pitää pistää lisää jengää siihen kaikkoon. Kato, enää mörsäri tuohon lumilappioon. Kato, roiski kunnolla, että niinku rappingitkin heiluu ja kunnolla hepidään tötteröä. Pitää olla niinku ruma soundi, että tumma poika niinku tussuvasti ihmettelee, että mihin mun pussi on sitten häviskatu. Sitä mä ihmettelen, että miten tuolla nykybändeissä on tuollaisia pelkkiä puupäät, Mouhijärvi-osastoa, että pelkkiä rillikristoa kato. Siellä pari savolaiset heiluu villahousut päässä ja sormi suussa maku perseessä. Et tarvitaan höpinä, kato, kun hyvä bändi kasa, niin silloin, kato, pimpata, pumputa, pampata, se on, kato, sirkkeli, lastu lentää saha, johon palaa, kato, iso fionga, kato, ei tarvi siipeä, kun vuorovaikutus potkii. Tissikä, tuff, kato, höpinä, tötterä. Okei. Okay. Joo. Sitten sanoin sille, että pitää pistää lisää jengä siihen kaikuun, kato, enemmän mörsäriä tuohon lumilapioon, kato, roiski kunnolla, että rappingit heiluu ja kunnolla höpinä, tötterä. Pitää olla ruma soundi, että tumma poika tuusulas kiihmettelee, että mihin mun pussihousut hävisi, kato. Joo. Kyllä tästä vielä lähtee. No. Ihan totta. Se on mun erittäin lähellä Mika Salo. Joo, se on erittäin lähellä Mika Salo, mutta mitä se on vielä lähempänä on Pulkkista. Se on mitä älyttömän lähellä Pulkkista. Mä just mietin, että mun täytyy ruveta katsoa Pulkkisen hahmoa tässä ihan selkeästi. Hei, multa on pyydetty kovasti, että on nyt ehdottomasti, jos puhutaan M.A. Nummisesta, joka täälläkin on tänään mainittu, niin pitäisi saada kuulemma Helganeiti kylvyssä, niin asia selkeä. Lähdemme siis siitä. Otetaan tänään 2 lyhyttä laulupätkää Emma Numminenista ensimmäisenä. Otas vähän. Yes. Kementestä hilmir hirra huokaa, kun ilmeste puuttuu silmän ruokaa. Mutta eilen hän näkyi lähtevän ja pian kotiin hotelliinsa kaupungilta rientävän. Hän hotellissa väärän oven aukas, no jopa silloin henkeä hän aukas. Siellä juuri Helganeiti istui ammessaan. Helmer huusi autuassa hurmiossa. Olen nähnyt Helganeidin kylvyssä, ihanaa. Voi jopa nähdä, kuinka pohje siellä vilahtaa, kun joskus saippuaan hän luiskahtaa. Niin näkyy häneltä melkeinpä, olen nähnyt Helganeidin kylvyssä, ihanaa. Voi jopa nähdä, kuinka pohje siellä vilahtaa. Vasta itseä pitää miehenä.
kun Helgan pohkeen voi nähdä kylvyssä. Voi että tämä oli hurjaa, kun Emma Ummiselta monesti on pyydetty erilaisia lauluja ja tämä Helgan niitä oli selkeästi se, jota eniten haluttiin. Kiitos Juha Pisovalle myös tästä huikeasta halusta kuulla Emma Ummista. Tämän tästä Helmer herra huukaa. Mutta otetaan tähän vielä, että otetaan vielä toinen pieni pätkä. Ja mua on pyydetty laulaa omalla äänellä ja on pyydetty laulamaan myöskin, että miten se olisi joku ulkomainen hahmo. Niin mä ajattelin, että miten jos mä laulaisin vähän illan päätteeksi Rod Stewartia ja Rod Stewartin I Am Sailingia vähän niin kuin omalla äänellä. Ja sitten otetaan siihen myöskin niin, että vaihdetaan välillä sinne Rod Stewartin puolelle. Tai tehdään kahteen kertaan, katsotaan mitä tapahtuu. Elikkä ensin omalla äänellä hetki Rod Stewartia I Am Sailingia illan päätteeksi Timotea Mikkonen tänään tässä ja nyt. Minä aikanaan muuten ratkaisin John F. Kennedy mor. No niin, kiva. Kiitos Timotea tästä välispiikistä. Tästä lähtee. I am sailing, I am sailing home again, cross the sea. I am sailing stormy waters to be near you, to be free. Alright, otetaan sama pätkä sillä tavalla, että lähdetään pikkuhiljaa muutetaan Rod Stewartiksi soundi. Näin se lähtee. I am sailing, I am sailing home again, cross the sea, I am sailing stormy waters to be near you, to be free. I am flying, I am flying like a bird cross the sea sky. I am flying, passing high clouds to be near you, to be free. All right. Eli homman nimi on se, että otetaan siihen niin sanotusti käheys ja pieni tiukkuus siihen päälle. Lähdetään tehdä vielä kerran sama. Päästä kuulee vähän, mitä tapahtuu. I am sailing, I am sailing home again, cross the sea. I am sailing stormy waters to be near you, to be free. Eli siinä niin sanotusti pistettiin tämmöistä pientä kähyttä siihen päälle ja samoin vähän ilmaa läpi tuolta äänihuolista päästiin lähemmäs Rod Stewartin soundia. Kiitos oikein paljon tämän illan seurasta. Moi moi, mukavaa viikonlopun jatkoa kaikille.